Laura Hankkialta, terve. Ollaan Linnaisten kartanolla ja tässä vieressä on Christian Stjärman, joka on hommannut Hankkialta tämän Fieldsen sääaseman. Alun perin idea tuli siitä, että kun SMHI lopetti tämän maataloussääpalvelun, niin me etsittiin jotakin uutta sen tilalle tai sijaista sille, mutta ei oikein löytynyt. Tämähän ei ennusta mitään, vaan se mittaa säätä. Ja tämä mittaa noin niin kuin sadesummaa, lämpötilaa ja maalämpötilaa ja sitten kerryttää sen, laskee lämpösumman. Kyllä. Teillä on tässä pinta-ala ja teillä on peräti kolme joo, metriä. Ne on noin niin kuin, seuraava on 4 kilometrin päässä tästä ja toinen on sitten 8 kilometrin päässä. Ja me tiedetään, meillä oli aikaisemmin jouduttiin pitää useampia sademittareita sen takia, kun sateiden hajonta on yllättävän suurta. Ja tätä kautta pystytään nyt suoraan, ennen kuin aloitetaan työt, niin tiedetään jo, mitä missäkin on. Ne hajontaa on ollut näiden mittareiden välillä? Erittäin paljon. No. Mutta ne tasoittuu yleensä aika pitkälti vuoden sisään. Ja toinen juttu, mikä on tämä lämpötilan seuranta, on se, että meillä on ollut täällä, tämä on multamaiden keskellä ja täällä on yleensä joinakin keväinä tämmöisiä ei-odotettuja keväthalloja, mitkä voi viottaa ja siitä pystyy, jos tarvitsee, sit reagoimaan riittävän nopeasti. Ja ne kaksi muuta on taas kaikki säämittarit on, tai sääasemat on eri maalajilla. Sen takia, että siitä pystytään löytämään ja nytkin löydetään jo eroja tässä lämpösummakertymässä. Tämä on viileämmässä paikassa ja se jää selkeästi jälkeen. Vuosien varrella pystyy sitten vertailemaan, kun tallennettavista tämä data. Niin... No kyllä varmaan joo, jos se on. Ja se tallentuu noin, niin kuin se on helppo löytää. Ja, ja sitten siinä on mukana tämmöisiä analyysiosiossa tämmöisiä varoitus, sanotaan nyt, että jos lämpösumma tai maan lämpötila nousee tai laskee, niin on tämmöistä, että se varoittaa myös samalla. Kyllä. Kerrotko, Christian, millainen tämä mobiiliäppi on ollut käyttää? Se on erittäin helppo käyttää, että jopa minä olen oppinut käyttämään sitä. Hyvä. Se on seuraa aina mukana. Mä yleensä pidän iPadia mukana traktorissa tai autossa tai niin edespäin. Mutta se johtuu mieluummin näkökyvystä. Että se näkyy, nämä taulukot, paljon sadesumma ja niin edespäin, ne pystyy hyvin näkemään puhelimelta, mutta näitä käyriä, niitä mä seuraan mieluummin iPadilla. Kyllä. Kaikesta päätellen tämä on ollut erittäin kannattava hankinta.